No hei ja lämpimästi tervetuloa kuuntelemaan Tukimastan Ymmärtämö-podcastia. Tänään me keskustellaan tärkeästä ja usein väärin ymmärretystä aiheesta, eli PDAsta. Se on vaatimusten välttelyä ja keskustellaan myös siitä, että miten se liittyy nuoruuteen ja ahdistuksen hallintaan. Ja meillä on vieraana tänään asiantuntija Jaana Potter, joka on neurokirjon ohjaaja, ratkaisukeskeinen valmentaja ja autismikirjolaisen äiti. Ja hän on perehtynyt erityisesti tähän PDA-ilmiöön ja nuorten tukemiseen. Tervetuloa mukaan, Jaana. Kiitos paljon. Ihan mahtavaa olla puhumassa yhdestä mun lempiaiheistani. Ja haluan tähän alkuun sanoa heti sen, että mulla on lupa puhua mun aikuisen lapseni suulla vähän myöskin näistä asioista, että hän on antanut luvan siihen, että saan joitakin pieniä esimerkkejä tässä mainita, kun puhutaan aiheesta. Eli hänellä on Asperger- ja PDA-piirteitä, niin on tällainen kokemusasiantuntijuusosio tässä vahvasti myös esillä. Kiitos paljon ja se on todella hienoa, että saadaan tätä kokemusasiantuntijuutta kuuluviin. No hei, aloitellaan vaikka sillä, että voisitko Jaana kertoa, että mitä on PDA ja miten se näkyy nuoruudessa? Se liittyy vahvasti autismikirjoon ja on todettu tosi viime aikoina, että sitä ilmenee myös muillakin kuin autismikirjon ihmisillä. Eli nyt on sellaista uutta tietoa tullut tästä aiheesta. Ja se ei tosiaan ole diagnoosi, vaan se on piirre. Siihen liittyy tunteiden säätelyn haasteet, ahdistuneisuus ja se ahdistuneisuus tulee sieltä vaatimuksista. Ja mikä siinä on merkittävää ymmärtää on se, että vaatimus voi olla myös positiivinen. Eli jos esimerkiksi yritetään motivoida jollain tavalla, niin se aiheuttaa ihan samalla lailla ahdistusta kuin sitten esimerkiksi jonkunlainen kontrollointi. Eli autismikirjolainen tai PDA-piirteinen henkilö kokee semmoisen positiivisenkin kannustamisen usein vaatimuksena. Tämä on tosi mielenkiintoinen asia, koska itse erityisluokan opettajana olen just huomannut, että kaikille ei voi antaa samalla tavalla ihan positiivista palautetta vaikka jostain toiminnasta tai tehtävästä, että se reaktio on täysin erilainen, että olisi varmaan tosi tärkeää kasvattajienkin ymmärtää tämä palautteen antamisenkin vaikutus. Joo, tämä on aika monivivahteinen tämä asia, että se ei toimi ihan samalla tavalla kuin ajatellaan, että meillä on näitä perinteisiä kasvatustyylejä, että motivoidaan ja kannustetaan ja vaikka olisi miten ihania ihmisiä, opettajia ja vanhempia, jotka yrittää sitä nuorta tukea, niin se nuori kyllä näyttää sen hyvin selkeästi, että tämä ei mun kanssa toimi, että se johtaa pattitilanteisiin, että siitä niin kuin tilanteista ei pääse eteenpäin. Ja se on tosi tärkeää ymmärtää, että siinä on kyse tämmöisestä, miten se sanotaan, flight or fight tilasta. Eli taistele tai pakene. Niin, eli niin kuin PDA-piirteinen ihminen kokee kaikki vaatimukset niin voimakkaasti, että siitä tulee tämmöinen taistele ja pakene reaktio. Eli vaikka meistä muista saattaisi tuntua, että tämä nyt on ihan pikkujuttu, että tarvitsee tehdä tämmöinen asia, mutta heille se on niin kuin se ydinjuttu siinä koko haasteessa, että sitä ei pysty niin vaan ylittämään, varsinkin lapsella ja nuorella, jolla ei ole sitä tunnesäätelytaitoa vielä kehittynyt, niin se on todella rankkaa ja raskasta. Ja jos miettii itseään, että jos olisi lähes koko ajan vähän semmoisessa ahdistuneessa tilassa, niin ei pysty toimimaan. Tuntuu aika monet asiat hyvin vaikeilta. Miten siis onko tämä samanlainen lapsuudessa ja nuoruudessa, että jos on PDA-piirteitä vai muuttuuko se jotenkin nuoruuden aikana, se piirteistö? No ylipäänsä tuo piirteistö voi vaihdella. Se voi olla välillä vaikeampi se tilanne ja välillä se voi vähän helpottaa, eikä siihen välttämättä ole mitään semmoista reseptiä, että siihen pystyisi kauheasti vaikuttaa, vaan se on semmoinen ehkä kehityksellinenkin tilanne, että tämä PDA-piirteinen henkilö niin kun siinä oppii ehkä itsekseenkin joitakin taitoja ja se tilanne voi vähän välillä helpottaa, mutta sitten se voi mennä taas välillä takapakkia. Mutta mikä nuoren erityisesti tilanne on se, että kun teini-ikä on muutenkin tosi vaikeaa ja nuori on koko ajan vähän siellä epämukavuusalueella,
niin PDA-piirteisellä se on vielä haastavampaa, koska jos ajatellaan niin kuin epämukavuusaluetta ja sinne siirtymistä, niin sinne kasvun alueelle, missä oppiminen tapahtuu, niin heillä on se iso kynnys sinne kasvun alueelle siirtymisessä, koska se koko elämä on saattanut olla niin, että vanhemmat on yrittäneet jotenkin helpottaa sitä elämää ja pitäneet heidän vähän semmoisessa niin kuin suojatussa tilassa koko ajan. Mutta sitten kuitenkin teiniän yksi tehtävä on niin kuin kehittyä ja kasvaa ihmisenä. Ja jos ajatellaan vielä pidemmälle, niin kehittyä vie sinne aikuisuuteen. Eli siinä on aika iso loikka edessä ihmisenä kasvamista ja oppimista ja epäonnistumisten sietämistä, virheiden tekemistä ja muuta tällaista elämää. Niin sitten kun nuori on elänyt sitä omaa PDA-arkeensa, niin se on saattanut kutistua hyvin pieneksi. Et saattaa olla jopa, että nuori ei käy enää koulussa ollenkaan sen ahdistuksen takia. Niin ollaan aika haastavassa tilanteessa ja se on kaikille siinä lähellä oleville tosi vaikeaa. Et vanhemmat murehtii sitä lapsen ja nuoren tulevaisuutta, että miten tästä päästään eteenpäin ja on aika keinoton olo ja väsynytkin ehkä siihen tilanteeseen. Eikä se tieto oikein tuu mistään, että miten mä toimin tämän nuoren kanssa, kun aina vastaus on ei kiinnosta tai en tiedä tai ihan sama. Että se elämä on aika semmoista niin kuin haastavaa kaikin puolin. Niin kuin teini-ikäisen kanssa voi olla niitä haastavia hetkiä, mutta sitten voi tuntua vähän siltä, että tämä PDA-piirteinen teini, niin hän on uhmakas ja jotenkin tahallaan aiheuttaa sitä kiusaa, mutta hän on koko ajan siinä taistelu- ja paketetilassa, niin se on hirveän vaikea hänen sieltä päästä jotenkin pois ja alkaa toimimaan. Ja tosi tärkeää on myös ymmärtää, että heillä on itselläkin se halu mennä eteenpäin ja kasvaa. Se kuuluu heidänkin siihen prosessiin, että heidänkin kuuluu mennä eteenpäin. He tietää kyllä, mitä heidän pitäisi tehdä, mutta se on vaan ihan mahdotonta useimmissa tilanteissa. Se arki on varmaan tosi raskasta siis tällaiselle PDA-nuorelle. On. Se on yksinäistä, suljettua ja sitten kun se sisäinen prosessi siellä, mitä me ei nähdä kuitenkaan, niin he syyllistää itseensä ja ajattelee, että heidän pitäisi pystyä tekemään näitä asioita. Kukaan ei ole varmasti heille osannut sanottaa, että se on ok. Sekin olisi tosi tärkeää sille nuorelle jotenkin ilmaista, että häntä ei nähdä vaan semmoisena niin kuin pahana ja inhottavana ja tyyppinä, joka on aina negatiivinen ja vastustaa kaikkea, vaan myös se, että sieltä näkisi niitä pieniä pilkahduksia, kun hänellä on itselläkin tahtoa ja haluaa tehdä asioita ja mennä eteenpäin. Kyllä, ehdottomasti ja just se on todella tärkeää varmaan, että se perhe ja ympäristö ymmärtäisi jollain tavalla, koska se kuitenkin on se asia, mikä mahdollistaa sen sit hyvät päivät ja hyvät hetket, ne ympäröivät ihmiset. Kyllä. No miten sitten toi ahdistus, niin miten se liittyy PDAhan, että tavallaan mikä yhteys on ahdistuksen ja niiden vaatimusten välttelyn välillä? Ahdistus on se tunne, mitä he yrittää vältellä. Ja silloinhan se niin kuin estää toimimasta myöskin. Ja kun se usein nähdään vaatimukset sellaisena, että pitää tehdä jotakin, niin heille se ei ole pelkästään se yksi asia, mitä pitää tehdä, vaan kaikki siinä ympärillä olevat asiat. Et jos sanotaan vaikka, että nuorelle on tullut synttärikutsu, niin hän ei kieltäydy välttämättä sen takia, että hän ei halua mennä tai se lähteminen jännittää, vaan koska siihen liittyy niin monta muuta ahdistavaa asiaa. Pitää ostaa lahja, miettiä ketä kaikkia siellä on, mitä mä puen päälle, pitää käydä suihkussa. Siinä on se on niin kuin tosi iso pallo sit aina, kaikki niin kuin asiat, mitä pitää tehdä. Eli siitä tulee semmoinen kierre sitten, että kun pitää ylittää niin monta asiaa, niin siitä tulee ihan mahdotonta pystyä tekemään niitä. Niin, että tällaiset pienetkin asiat, mitkä tavallaan neurotyypilliselle ihmiselle on ihan sellaisia asioita, mitä he edes huomaa, niin PDA-nuorelle ne pienetkin asiat voi aiheuttaa ahdistusta. Kyllä. Joo. No, mä oon kuullut tällaisesta sanasta kuin paineparadoksi. Joo. Tiedätkö sä, mitä se tarkoittaa? No joo, se on oikeastaan mistä vähän jo puhuttiin, eli jos ajatellaan sitä, että
tämä PDA-piirteinen nuori, niin se välttelee kaikkia tunteita ja vaatimuksia, ja se on siellä mukavuusalueella, ja me vanhempina ollaan varmasti aika pitkälle luotu myös sellainen ympäristö hänelle, että hänellä on turvallista olla, ja sehän on ihanaa. Mutta sitten kun hänen pitäisi mennä eteenpäin, kasvaa ja kehittyä, niin sitten siinä sen mukavuusalueen ympärillä on sitten se kasvun alue, eli epämukavuusalue. Niin sen lisäksi on sen ympärillä vielä se kuormitusalue, jolle hän päätyy, hän niin kuin tavallaan skippaa sen epämukavuusalueen ja päätyy sinne kuormitusalueelle, mikä tekee siitä niin kuin kaikesta mahdotonta. Eli siitä tulee semmoinen kierre juurikin, että sitä on tosi vaikea ylittää. Eli silloin tarvitaan sellaista aika pieniä asioita, joilla pikkuhiljaa pyritään voittamaan sitä että siellä kasvun alueella alkaa olla vähän mukavampi viihtyä pikkuhiljaa. Eli ei pyritäkään hyppäämään sinne niin kuin epämukavuusalueelle, kasvun alueelle suoraan, vaan häilytään siinä rajalla vähän. Siis todella mielenkiintoista ja ihan mieletöntä, että sä tiedät näistä asioista, sä oot ammattilainen ja mikä onni sun lapsella, että on noin taitava äiti, ketä tietää näistä asioista, että olet varmasti pystynyt tukemaan hyvin sitten. Kyllä siitä totta kai on hyötyä, mutta tavallaan kuitenkin se nuoruusaika meni sillä, että mulla ei ollut sitä tietoa silloin. Että tässä on matkan varrella sitten viisastunut ja ehkä niin kuin semmoinen asia, minkä mä haluaisin sanoa vanhemmille, minkä olen itse nähnyt silloin, kun hän oli nuori, olennaisena asiana, että kuuntele itseesi. Että mä koen, että mä oon itse ollut aika intuitiivinen vanhempi. Ja kun sieltä yhteiskunnasta tulee semmoinen tietty paine, että pitää kontrolloida, pitää olla säännöt, sitä pidetään hyvänä vanhemmuutena ja sitä tulee sit niin kuin ulkopuolelta vanhemmille, PDA-piirteisten lasten ja nuorten vanhemmille, että nämä on nyt niin kuin pilalle hemmoteltuja ja muuta. Niin tavallaan se, että osaa kuitenkin luottaa siihen, että mä tunnen ton oman lapseni ja nuoreni, että niin kuin siinä täytyy olla sellaista tietynlaista empatiaa ja pehmeyttä siinä kasvatuksessa. Mutta totta kai, jotta päästään sinne kasvun alueelle ilman, että nuori on koko ajan siellä kuormitusalueella, niin siinä täytyy pikkasen olla sellaista niin kuin pientä haastamista. Mutta se, että miten se tehdään, niin se on tärkeä myös oppia. Ja oikeastaan voisin sanoa sillä tavalla, että kun yleensä vanhempi niin kuin käskee lasta tekemään asioita, niin PDA-piirteisen nuoren kanssa toimii paremmin, että jos sä kutsut häntä tekemään asioita ja jotenkin niin kuin tehdään yhdessä ja hänellä on tilaa tehdä se itse se päätös sitten, kun hän on siinä hetkessä, niin kuin se tuntuu semmoiselle, että nyt hän pystyy niin kuin käymään siellä. Että siinä on semmoista joustavuutta, että jos vaikka sinne synttäreille nyt haluttaisiin mennä, niin hänelle voisi sanoa, että mennään käymään, lähdetään autoon ja sitten sä voit päättää, että haluatko sä lopulta mennä sinne vai et siinä on niin kuin aina se mahdollisuus sanoa ei ja jättää kesken ja lähteä kotiin. Et siinä niin kuin aina täytyy olla se mahdollisuus peruuttaa ja jotenkin myös semmoinen viesti, että siitä ei sit niinku harmistuta ja syyllistetä sitä nuorta. Että se on niinku hyvin semmoinen turvallinen tila lähteä kokeilemaan asioita. Että se täytyy muistaa vanhemman, että ei saisi olla tavallaan mitään odotuksia, että tämä asia menee tietyllä tavalla. Että sitten siinä säilyy semmoinen keveys niissä asioissa, niin sitten pystytään menemään sinne kasvun puolelle helpommin. Joo, tärkeitä sanoja ja varmasti moni erityisperheen vanhempi saa paljon voimaa noista sanoista ja just se, että tavallaan antaa itselle luvan elää sen lapsen parhaimman mukaan, eikä sen yhteiskunnan odotusten mukaan. Että just puntaroi, että mikä on tärkeämpi se, että naapurin Martta on tyytyväinen vai se, että sun lapsi on tyytyväinen. Niin. Joo. Joo, ja tämä kestää jonkun aikaa, tämä teini-ikä kuitenkin. Ja jos me ajatellaan, että se tietynlainen tavoite on
sellainen, että hänen ei tarvitse tehdä sitä loikkaa yhtäkkiä sitten, kun hänen täytyy hypätä yhtäkkiä sinne aikuisuuteen, niin me niin kuin pystytään tukemaan ja auttamaan, että hän pikkuhiljaa turvallisessa kotiympäristössä pääsee menemään niiden rajojen yli ja löytää itsestä vahvuuksia. Ja jotenkin myöskin se, että me nähdään sen nuoren vahvuudet ja mennään hänen ehdoillaan. Että esimerkiksi meillä saattaa olla sellainen ajatus, että meidän tavoite on, että hän kävisi siellä koulussa ja tekisi läksyt ja pärjäisi kokeissa ja näin. Mutta sitten sinne kasvun alueelle päästään parhaiten, kun se nuori syttyy jostain. Hän innostuu jostain niin paljon, että hänellä on semmoinen sisäinen drive tehdä niitä asioita. Että hän vähän niin kuin jo vahingossa alkaa niitä ylittää. Eli vaikka se olisi se pelaaminen, että jos hän pelaisi vaan pelkästään tosi paljon, niin sitten kannustaisi siellä sen pelaamisen sisällä tekemään jotain. Siellä pystyy perustamaan jonkun oman serverin ja kutsumaan sinne kavereita ja harjoittelemaan striimaamista tai jotain tällaista, niin kuin mistä hän oikeasti innostuu. Niin se on niin kuin se ensimmäinen askel ja väylä siihen, että hän pääsee sinne kasvun alueelle. Ja sitten siitä pikkuhiljaa saattaa alkaa tapahtua muita asioita. Ja siinä kannattaa myöskin niin kuin koko ajan vähän kutsua sitä nuorta erilaisiin asioihin. Jos hän sanoo ei, mitä hän todennäköisesti tekee niin kuin 90% ajasta, niin jatkaa kutsumista, semmoista niin kuin kevyttä kutsumista erilaisiin asioihin, niin silloin niin kuin hän tavallaan sisäisesti alkaa valmistautua, että okei, että mun ei ole pakko tehdä näitä asioita, mutta mut halutaan ihan selvästi tonne mukaan, koska ne vanhemmat koko ajan pyytää mua sinne, niin sitten se tekee siitä helpompaa. Ja sitten pikkuhiljaa se kasvun alue alkaa laajeta. Joo, ihan mieletöntä just toi, että omasta motivaatiosta käsin, että lähdetään rakentaa sieltä nuoren motivaatiosta niitä aiheita, eikä siitä, mitä vanhempi tai joku aikuinen haluaisi, että hän tekisi tai haluaisi, että mihin hän olisi motivoitunut, niin se ei onnistukaan. Kyllä. Joo. No, miten vanhempi sitten voi olla PDA-nuorelle sellainen turvallinen rantautumispaikka? Koska PDA-piirteiselle nuorelle tunteet on se vaikea juttu ja he välttelee viimeiseen asti tunteiden käsittelemistä ja niistä puhumista, niin on tosi tärkeää, että alkaa, niin kuin, mikä se sana oikeastaan on, co-regulation, mikä se on suomeksi? Niin kanssasäätely. Joo, sitä alkaa tekemään pikkuhiljaa sillä, että se pyrkii siihen, tässä on se pieni vaara siis, että se on sellaista niin kuin manipulointia, jonka nuori tajuaa heti, että tässä on nyt semmoinen tavoite, eli se on silloin myöskin vaatimus. Niin se idea on oikeastaan se, että kun se nuori välttelee puhumasta ja kokemasta tunteita, niin ala sanottaa niitä omia tunnesäätelytaitoja. Eli jos olet vaikka menossa johonkin illanistujaisiin, joka on vaikka vähän virallisempi, niin puhu ääneen vaikka puolisolle tai jollekin muulle koiralle, että mua vähän jännittää mennä sinne, mutta mä haluan tavata uusia ihmisiä, mä menen silti. Eli silloin sä alat sanottaa sitä, että siitä huolimatta, että jännittää, niin mä haluan tehdä näitä asioita. Se on tosi tärkeä viesti. Ja me ei haluta opettaa nuorta, eikä hän halua ottaa sitä opetusta vastaan myöskään meiltä, niin tämä on semmoinen keino erilaisia tunnetiloja sanottaa ja näyttää, että muitakin jännittää, koska PDA-piirteinen nuori todennäköisesti ajattelee, että kellään muulla ei ole näin vaikeaa. Sitten jos lähipiirissä kotona joku alkaa sanottaa, että mua jännittää ja stressaa ja mä en oikeastaan haluaisi tehdä tätä asiaa, mutta sitten mun täytyy tehdä tämä, koska että siellä on tavallaan joku syy, joku semmoinen tavallaan palkinto myöskin, että jos mä menen sinne tilaisuuteen, niin mä tapaan uusia ihmisiä ja se on mulle arvokasta. Se on yksi keino, mitä voi ottaa käyttöön ja se on toki itsellekin semmoinen aika kiva keino, koska silloin sun ei tarvitse yrittää puskea sitä nuorta mihinkään, vaan sä voit niinku jakaa, saat yhteyden myöskin siihen nuoreen vähän eri tavalla kuin normaalisti, että sä alatkin luomaan sitä yhteyttä. Toi on tärkeää ja just se, että silloinhan kun sä puhut vaikka puolison kanssa aiheesta, niin se nuori saa tavallaan sen kokemuksen, että hän saa itse
nyt päättää, että hän kuuntelee tätä, että kukaan ei niin kuin pakota häntä kuuntelemaan mitään ohjeita tunnesäätelystä, niin toi on nerokas keino kyllä. No, kun niitä vaatimuksia tulee koko ajan kaikista suunnista, niin miten niitä vaatimuksia voi sitten laskea, että sen nuoren olisi parempi olla? Joo, eli juurikin se semmoinen kevyt suhtautuminen, että hän kokee, että häneltä ei vaadita, vaan hän saa sitä tilaa olla sellainen kuin on. Ja oikeastaan niin kuin yksi semmoinen tärkeä tapa on, että nähdään se potentiaali siinä nuoressa. Eli niin kuin hänen vahvuutensa ja jotenkin se semmoinen, että uskotaan siihen, että hän kykenee. Eli nyt kun meillä on se historia tämän nuoren kanssa lapsuudesta, kun asiat on ollut tosi vaikeita, niin me saattaa olla tullut semmoinen vahva käsitys siitä, millainen henkilö hän on. Ja sehän pistää hänet taas semmoiseen laatikkoon, mistä hänen on vaikea päästä pois. Että jos me oletetaan aina, että ei se kuitenkaan tuu tai ei se kuitenkaan halua, niin siinä ei ole tilaa sille kasvulle. Toi oli hyvä esimerkki siitä, että mulla tuli mieleen, että tavallaan vanhempi voi myös laskea niitä vaatimuksia itseltä. Kyllä. Sen lisäksi, että hän laskee siltä nuorelta niitä vaatimuksia, tavallaan ne sisäiset vaatimukset siitä itseltä, että miten minä koen nuoren identiteetin sen historian perusteella. Toi on tosi tärkeä pointti, koska juurikin se, että totta kai meillä vanhempina on odotuksia lapsilta ja toiveita tavallaan, että hän pärjäisi elämässä ja haluaisi, että lapsella on kaikki hyvin. Mutta sitten kun me ei voida määritellä, että mikä on sille nuorelle se oikea polku, mikä on hänelle hyvä, että minkälaista elämää hänen tulisi elää, niin tavallaan se suurin työ onkin siellä oman pääkopan sisällä, että luopuu tämmöisistä kaikista tavallaan pilvilinnoista ja annetaan hänelle tilaa alkaa rakentaa semmoista tulevaisuutta, kun hän haluaa testata, epäonnistua. Tämä epäonnistumisten salliminen on todella tärkeää. Se on tärkeää, että me ei odoteta sitä onnistumista, vaan nähdään se osana prosessia, myöskin se epäonnistuminen. Ja juurikin sen, että hän jatkaa sitä yrittämistä, niin se täytyy se epäonnistuminen, se pitää nähdä jotenkin ja sanottaa sillä lailla, että me kokeiltiin ja voidaan yrittää uudestaan. Että jotenkin semmoinen hirmu avoin kaikelle, mitä voi tulla, niin se on paras lähtökohta sille suhteelle ylipäänsä siihen nuoreen, että hänellä on tilaa olla sellainen kuin hän on. Kyllä, ja voisin kuvitella tässä näin, kun jutellaan näistä epäonnistumisista ja yrittämisistä, että historian saatossa, sanotaan 100 vuotta sitten, ei varmaan PDA-nuorella ollut helppoa elää suomalaisessa yhteiskunnassa, missä on ollut hyvin tiukat ne odotukset ja säännöt, että toivottavasti menee tulevaisuudessa helpompaan päin. Mutta mitä sitten, jos se nuori pääsee sinne kasvun vyöhykkeelle ja toimii siellä, niin miten voi auttaa, että se nuori pysyy siellä? No sekin on taas yksi sellainen odotus. Että siitäkin täytyy päästä irti. Eli hän voi mennä takapakkia ja sekin on ok. Me totta kai toivotaan, että hän menisi sinne kasvun alueelle mahdollisimman usein, mutta siihen prosessiin kuuluu se, että hän saattaa todennäköisesti viettää enemmän aikaa siellä mukavuusalueella, turvallisessa ympäristössä. Että se mitä vähemmän sitä painetta tulee ulkopuolelta, niin sen parempi. Kun täytyy muistaa, että hänellä on se sisäinen paine siellä kuitenkin olemassa. Että se on jo ihan riittävästi, että meidän ei tarvitse enää niin kuin puskea heitä, että siellä on se sisäinen paine on ehkä kaikista kovin paine, mitä heillä on. Toi on tärkeää ymmärtää, koska muutenkin siis, me puhutaan nyt PDAsta, mutta jos ajatellaan ihan ylipäätään autismia tai muita näkymättömiä vammoja, niin siellä ihmisen sisällä on niin paljon tunteita ja aistimuksia, mitä ulkopuolella olevat ihmiset ei näe, saatika ymmärrä, niin olisi erityisen tärkeää muistaa just se, että ne suurimmat haasteet tavallaan tulee sieltä sisäisesti kuitenkin. Kyllä, joo. Ja mä luulen, itse näen oikeastaan sen omalla kohdallani, että se on ollut yksi ehkä vaikeimmista, mutta tärkeimmistä teoista, mitä mä oon tehnyt, että mä oon päästänyt irti. Ja sehän kuuluu joka tapauksessa siihen murrosikäprosessiin, että sä voi kontrolloida sen nuoren elämää ja
aikuisuutta muutenkaan. Että se on tavallaan illuusio, että sä voisit kontrolloida kenenkään elämää, vaikka se kuinka on oma lapsi. Niin se on tosi tärkeää päästä irti. Ja se on toki, täytyy olla lempeä myös itselle, se ei ole helppoa. Se vaatii paljon semmoista tietoista työtä, että pystyy päästämään irti. Että kauhean mielellään niin kuin jotenkin niin kuin tukisi ja auttaisi, mikä on täysin normaalia. Ja varsinkin sitten, kun on ollut haasteita, niin sitä mä koen, että mä oon itse elänyt aika paljon sit sen jotenkin niitä nuoren kipuja ja semmoista siinä vuosien varrella, että niin kuin se tekee kyllä vanhemmallekin hyvää vähän irtautua siitä ja luottaa, että kyllä se nuori pärjää. Että jotenkin se myös sit, kun se kevenee ja se nuori näkee, että okei, toi luottaa siihen, että mä itse osaan hoitaa nämä asiat, niin sehän on ihan valtava boosti sitten taas sille nuorelle sinne kasvun alueelle, kun hänelle osoitetaan sellaista luottamusta ja semmoista niin kuin, että päästetään irti ihan täysin, että niin kuin kaikki menee hyvin. Kyllä, joo. Varmasti. Ja just nähdä ne vahvuudet, että nuorella on vahvuuksia, että vaikka ne ei aina koko aika näy ulospäin, niin siellä sisällä on valtavasti vahvuuksia ja pystyy vaikka mihin, jos ne saa just vaan esiin. Joo. Mutta miten sitten löytää ne ja tunnistaa ne vahvuudet? Miten pystyy tunnistamaan ne? Onko sinulla vinkkejä siihen? No joo, tietysti siinä sitten kun pääsee näissä asioissa eteenpäin, se yhteys alkaa avautua siihen nuoreen, niin sitten sä alat näkeen. Siellä hän saattaa ruveta puhumaankin asioista. Meillä on käynyt sillä tavalla, että sitten kun mä oon päästänyt irti, yksi täytyy sanoa tähän liittyen, että sitten kun se nuori tulee, niin suu kiinni, älä selosta mitään, vaan jätä se tila sille nuorelle. Sitten kun siinä on se tavallaan se tyhjä tila, niin se nuori alkaa puhua. Sitten sä opit tunteen tätä nuorta paljon paremmin, mutta sieltä saattaa pulpahdella vähän uusia juttuja, semmoisia yllättäviä juttuja, miten hän kokee ja ajattelee. Ja yksi niin kuin semmoinen selkeä, mikä varmaan kaikilla PDA-piirteisillä nuorilla on, että heillä on todella vahvat rajat. Että niitä ei kukaan niin kuin pysty loukkaamaan. Että he osaa asettaa rajat. Että monesti murrosikaa ajatellaan vähän semmoisena ajelehtimisenä ja mennään vähän kavereiden perässä ja tehdään vähän hölmöyksiä ja tämmöisiä. Niin PDA-piirteinen nuori, mä väittäisin, että he osaa aika hyvin pitää omat rajansa. Että se on, minusta tällaisia kannattaa myös sanottaa, että mä oon itse esimerkiksi tämmöisiä asioita ilman, että siinä on mitään kontrollia, vaan jotenkin niin kuin esimerkiksi näin, että mä ihailen kyllä että sulla on niin mieletön kyky ilmaista sun rajat ja sä oot tommonen tosi päättäväinen, että kun sä päätät jotain, niin sä meet vaikka läpi harmaan kiven ja sä niin kuin vahvistat sitä nuorta siinä koko ajan. Ja sen huomaa, että se nuori, tiiäksä, se kasvaa. Niin kuin näet, että kun sä sanot jotain tällaista positiivista, niin se ryhti oikein ja sitten korvat on höröllä. Että sä niin kuin luot siinäkin sitä yhteyttä siihen nuoreen. Et mä oon itse jotenkin kokenut, että se yhteys on niin kuin se kaikista tärkein juttu tämmöisen PDA-piirteisen nuoren kanssa. Siis mahtavaa, mikä lähtökohta ja näkökulma, koska mietin vaan, että kuinka moni aikuinen sanoisi lapselle vaikka tuossa tilanteessa, että olet niin jääräpäinen ja tuot aina sitä omaa mielipidettäsi esille ja miksi sä et nyt jousta, niin tavallaan, että sen saman piirteistön näkee sillattispäin, Turun murteella, sillattispäin, että wow, hyvä, sä osaat asettaa rajoja ja tiedät, mihin sä kykenet, mistä sä tykkäät, niin ihan mahtavaa. Hyvä. No mikä sitten olisi sulta muille vanhemmille sellainen vinkki, että mikä olisi ihan se pieninkin positiivinen askel, mahdollinen askel kohti muutosta ja osallistumista? Mä sanoisin, että jos sä alat näitä asioita tekemään, niin susta alkaa tuntua vanhempana jo pelkästään ihan erilaiselle kuin aikaisemmin. Et kun aikaisemmin pyrkinyt suojelemaan sitä nuorta ja lasta ja sen niin kuin elinympäristöä, se on ollut tärkeää työtä totta kai. Niin sitten se, että alkaa itsekin ehkä avautua eri tavalla näkemään asioita siinä kotiympäristössä, niin se on aika iso juttu. Ja siitä tulee semmoinen ihan erilainen kasvualusta sille nuorelle myöskin. Joo, eli varmaan sekin, että ymmärtää, että se nuoren PDA on koko perheen juttu. Kyllä. Ja
myös oman vanhemmuuden kasvun juttu, eikä vaan se, että se nuori tekee jotain. Kyllä. Joo, kyllä se täytyy ottaa semmoisena omana kasvun prosessina ja vähän niin kuin, jos miettii, miten paljon ymmärrystä tämä matka on itsellekin tuonut kaikkia ihmisiä kohtaan. Että jotenkin niin kun sitä on lempeämpi itseäänkin kohtaa, että on melkein niin kuin pakko opetella olemaan lempeä itseä ja kaikkia muita kohtaan, kun elää semmoista haastavaa arkea kaikki ne kommervenkkeineen. Ja tietynlainen, niin kuin, että päästään irti niistä odotuksista, niin se antaa tilaa sitten kaikenlaisille mahdollisuuksille. Että siellä saattaa alkaa tapahtua ihmeitä, asioita, mitä ajattelin aikaisemmin, että ei koskaan tule tapahtua. Että se on pitkä prosessi, sille täytyy antaa aikaa. Ja just hyväksyä ne kaikki tavallaan takapakit, jos puhutaan takapakeista, että se ei ole semmoinen suoraviivainen juttu, että tästä nyt mennään kasvun alueelle ja siitä se lähtee sitten meneen sujumaan kaikki hienosti, niin ei välttämättä. Mitä tässä pahimmillaan voisi tapahtua, niin nuori alkaa käyttää päihteitä, masentuu ja alkaa tehdä itselleen ja ympäristölleen huonoja asioita. Tämä on semmoinen reitti, mikä kannattaa ihan ehdottomasti kokeilla. Ja mä ajattelen sillain myöskin, että kyllä nuoretkin antaa meille mahdollisuuksia erehtyä ja kasvaa, että jos nyt ajatellaan, että on päästy vaikka jo 14 vuoden ikään ja kuulet nyt ensimmäistä kertaa näistä asioista, niin kyllä siellä on vielä paljon tehtävissä. Ja mä muistan nyt, kun tämä nuori on nyt jo aikuinen, niin on siinä ollut monenlaista vaihetta, että on ollut sitä luonnollista etääntymistä, mikä kuuluu siihen, että nuori siirtyy sinne omaan elämään ja hallitsee sitä omaa elämäänsä, niin nyt niin kuin useampi vuosi ollaan vaan lähennytty koko ajan, että se suhde muuttuu sitten vuosien varrella kuitenkin ihan erilaiseksi, että kyllä siellä on ihan hienoja näkymiä sitten odotettavissa, kun jaksaa kärsivällisesti tehdä ennen kaikkea itsensä kanssa töitä. Toi on kannustavaa varmasti niille vanhemmille, ketkä nyt painii niiden haasteiden kanssa ja ehkä epäilee omaa osaamista ja omaa vanhemmuuttaan, niin tosi kannustavaa toi just, että positiivisen päin suhteet koko ajan voi muuttua ja nuorikin antaa tilaa sille vanhemmuuden oppimiselle. No mitä sitten, kun kotona tietysti nuoret on paljon, mutta koulu on iso osa nuoren arkea, niin mitäs koulussa olisi aikuisten tärkeintä ymmärtää? Mä ymmärrän, että se on koulussa tietysti haastavaa, kun siellä on niin monta nuorta samaan aikaan huolehdittavana, mutta ehkä niin kuin ne pääperiaatteet on hyvä ymmärtää, että se nuori ei ole paha eikä tee tahallaan, vaan siellä on kyse ahdistuksesta ja taistelee- ja pakenetilasta. Eli jos mietitään, jos itse päädyt siihen tilanteeseen, että olet taistelee- ja pakenetilassa, niin ethän sä pysty ajattelemaan järkevästi. Että jos sä niin kun yrität puhua semmoisessa tilanteessa, kun nuori on ahdistunut ja taistelee- ja pakenetilanteessa, niin puhe ei ole ehkä se paras keino, että sä puhut järkeä sille nuorelle, niin eihän hän pysty sitä ottamaan vastaan. Eli ehkä ennemmin sitten, että on joku tila, missä rauhoittua esimerkiksi voisi olla hyvä koulussa. Ja jotenkin se, että sä näet sen toiminnan taakse, että mitä siellä oikeasti siellä nuoressa tapahtuu. Että he on niin kuin, tekemisissä tosi vaikeiden asioiden kanssa. Murrosikä on kaikille haastavaa aikaa ja siinä rakennetaan sitä identiteettiä. Jos se rakentuu se identiteetti sen ajatuksen päälle, että olet jotenkin niin kuin vaikea ihminen ja sinun kanssa on vaikea olla, niin kyllähän se sitten pitkällä tähtäimellä niin kuin ennustaa lisää sitä käytöstä. Et jos pystytään, niin kuin katseen voima on esimerkiksi tosi tärkeä. Et jos sä pystyt katsomaan ymmärtäväisesti, avoimesti ja lämpimästi sitä nuorta, vaikka hän käyttäytyisi huonosti, niin mä uskon, että sille pohjalle rakentuu aika paljon kuitenkin sitten semmoista niin kuin mahdollisuutta parempaan yhteistyöhön. Kyllä, ja ehdottomasti mäkin olen opettajana sitä mieltä, että se ymmärrys ja vastavuoroinen se toisen ihmisen välittäminen siitä toisesta ihmisestä, ja se nähdään sinne just sen oppilaan ja nuoren käytöksen taakse, että mikä siellä on syynä, niin se on se perusta, että vasta voi alkaa se oppiminen koulussa mun oman näkemyksen mukaan, että tavallaan ihan turha alkaa opetella jotain kertotaulua
jos sulla ei ole kontaktia eikä ymmärrystä ja se vastavuoroisuus ei toimi. Et olen tosiaan opettajana täysin samaa mieltä, että se ymmärrys ja se, että näkee sinne käytöksen taakse, eikä vaan ajattele, että nyt on huono käytös, vaan ymmärtää. Ja varmaan myöskin se, että opettajalla, niin kuin vanhemmista sä puhuit, niin opettajallakin, että hahmottaa ne oman tekemisen aiheuttamat reaktiot. Et teenkö mä täällä, puhunko mä niin kuin väärin oppilaille, että se aiheuttaa tietynlaisen reaktion tai ahdistuksen, teenkö mä jotain väärin, onko mun elekieli väärää, että tavallaan opettajankin pitää aika monisyisesti tarkastella sitä omaa tekemistä. Kyllä, että jos se puhe on hirveän kontrolloivaa, niin kuin äänen sävy voi olla tosi merkityksellinen sille nuorelle, että miten asiat sanotaan. Just. Ja sä puhuitkin aikaisemmin, vähän tuossa juteltiin, niin siitä, että miten sä oot muokannut sitä sun omaa kieltä semmoiseksi, että se yhteistyö mahdollistuu, niin se oli tosi hieno kyllä, että sulla on sitä käytännön kokemusta ja halua ja yritystä niin kuin löytää se niin kuin yhteinen toimintatapa. Kyllä ehdottomasti, että kokeilun ja erehtymisen kautta itsekin on päätynyt siihen tulokseen, että monesti ei käskytetä eikä suoraan sanota, että tehdään näin, koska se aiheuttaa ahdistusta, vaan annetaan vaihtoehtoja. Jos vaikka on matikan tuntija, olisi pieni halu, että voitaisiin opiskella matikkaa, niin voi antaa vaihtoehtoja oppilaalle, mitkä on kaikki hyviä ja oppilas saa valita niistä. Tai sitten jos vaikka tietää, että syömään meneminen on sisäisesti ahdistavaa jollekin tietylle oppilaalle, niin joskus on käyttänyt just tällaista puhetyyliä, että sanonut, että hei, että Minnalla onkin tuolla nälkä, että mennäänpä Minnan kanssa syömään, tai että nyt koulukoiran pitää päästä kävelylle ja se tykkää haistella tuota ruoanhajua ruokalassa tai jotain, että ei sano suoraan oppilaalle, niin se sitten jonkin verran voi helpottaa. Kun me ajatellaan sitä kouluympäristöä, niin moni PDA-piirteinen oppilas voi skarpata koko päivän ja tekee parhaansa, antaa kaikkeensa sinne koulupäivälle, niin hänellä ei ole enää niin kuin minkään näköistä energiaa sen koulupäivän jälkeen, ja sehän ei ole kestävä tapa myöskään kenenkään ihmisen elää. Jos ajateltaisiin, että me mentäisiin työpaikalle ja meidän pitäisi koko päivä niin kuin sinnitellä ja olla siinä taistele- ja pakenetilassa. Se, että voiko kouluista tehdä jotenkin turvallisen tilan myös tällaisille ihmisille, jotka... Ja tokihan on siis, se hyödyttäisi oikeastaan kaikkia, jos siellä olisi sellaista hiljaista tilaa esimerkiksi, missä työskennellä itsenäisesti ja tämän tyyppisiä juttuja. Se olisi myös tosi tärkeä juttu, että sillä PDA-piirteisellä, joka vielä käy koulussa kuitenkin, niin olisi vähän ehkä muutakin elämää. Kyllä, ja kun sanoit, että joka vielä käy koulussa, just se, että ei tulisi turhaan sitä koulupudokkuutta, että pyrittäisiin tekemään mahdollisimman helppo siitä koulupäivästä olla, että ei mennä ihan kuormitustasojen yli. Joo, kyllä. Ja se varmaan edellyttää just kyllä koulun ja kodin yhteistyötä myös kommunikaatiossa, että miten nuori kokee sen koulussa olon ja miten sitten se purkaantuu se olo siellä kotona. Niin. Kyllä. No, miten sitten, kun vanhemmat ehkä saattaa myös joskus väsyä, niin miten vanhemmat voi huolehtia siitä omasta jaksamisesta? No ehkä se tärkein on se irtipäästäminen, että ja tietysti jos on vaikka 2 vanhempaa taloudessa, niin silloin pystyy vähän hengähtää ja huolehtiin, että liikkuu, syö hyvin ja tällainen. Mutta sitten jos mä ajattelen sitä niin kuin nuorenkin näkökulmasta, niin kyllähän se nuori voi paremmin, mitä paremmin vanhemmatkin voi. Että olla sillä terveellä tavalla myös itsekäs, että ei niin kuin mene ihan sillä elä sitä nuoren elämää, vaan jotenkin niin kuin semmoinen luottamuksen oppiminen ja että kaikki järjestyy ennen pitkää ja semmoinen niin kuin se sisäinen työskentely, irtipäästäminen, luottamus, niin ne on ehkä semmoisia niin kuin tärkeimpiä, mitä mä sanoisin, mihin kannattaa panostaa. No Jaana, meillä on ollut tosi mielenkiintoinen keskustelu ja haluaisitko sä tähän loppuun sanoa yhden jonkun lauseen niille, ketkä on matkalla PDA-nuoren kanssa? Joo, ehkä semmoisen saatteen voisin sanoa, että
aikuisen tehtävä on uskoa nuoreen silloinkin, kun hän ei vielä usko itseensä. Eli se on niin kuin se semmoinen ydintehtävä tässä kaiken keskellä. Eli hänelle luot sitä toivoa sillä, että sä aidosti uskot siihen, että hän onnistuu ja näytät sen siinä arjessa. Kiitos. Hei, kiitos todella informatiivisesta ja tärkeästä keskustelusta, Jaana. Kiitos paljon, on ollut ihana puhua tästä aiheesta. Mahtavaa, että pääsit mukaan. Hei, Ymmärtämö podcast lopettaa tähän. Toivottavasti opitte paljon PDAsta ja laittakaa viestiä, jos tulee kysymyksiä. Yes, kiitos. Ja hei kuulijat, jos haluatte Jaanaan yhteyden ja lisää tietoa PDAsta, niin hänen saa yhteyden optimood.fi sivujen kautta. Käykää tsekkaamassa.